Miksi yksittäisellä MEPillä eli europarlamentaarikolla on enemmän valtaa kuin kansallisella ministerillä, ainakin silloin kun puhutaan EU-lainsäädännöstä? Tämähän on väite, joka on usein esitetty, mutta sitä on harvoin selitetty kansalaisille. Kello on tosi vähän, mulla oli eilen synttärit ja mä näytän väsyneeltä, mutta mä yritän kuitenkin lyhyesti käydä tämän homman läpi. Siis EUhan toimii niin, että komissio tekee lainsäädäntöesityksen, jonka sitten jäsenmaista koostuva neuvosto ja Euroopan parlamentti käsittelee, jonka jälkeen tehdään päätös. Ja yhdellä MEPillä voi olla valtaa nimenomaan sellaisessa tilanteessa enemmän kuin ministereillä, että hän on päässyt laatimaan parlamentin kannan, eli mietinnön sen komission lainsäädäntöesitykseen, jolloin hän kohtalaisen pitkälle yksin vastaa sen parlamentin kannan muodostamisesta siihen lainsäädäntöesitykseen, kun taas toisella puolella istuu 27 jäsenmaan ministereistä koostuva neuvosto, jolla yhdellä ministerillä on vain se yhden ministerin rooli isossa neuvostossa, kun taas tällä mietintöä laativalla yksittäisellä MEPillä on aika pitkälle kaikki langat käsissään. Eli lähinnä tästä on kysymys, kun väitetään, että MEPillä on enemmän valtaa kuin ministereillä. Nyt on kuitenkin muistettava, että hyvin pieni osa MEPeistä koskaan saavuttaa tällaisen aseman, eli pääsee laatimaan mietintöjä keskeisistä lainsäädäntöaloitteista, joita komissiolta on tullut. Sanoisin ehkä 15-20% niistä 750 MEPistä saavuttaa sellaisen aseman. Suomesta meillä on ollut erinomaisia MEPejä aiemminkin, Alex Stubb, Pia-Noora Kauppi ja monet muut, jotka ovat päässeet laatimaan mietintöjä todella jättäneen jälkensä eurooppalaiseen lainsäädäntötyöhön. Eiköhän tehdä niitä tälläkin kerralla yrittää valita sen kaltaisia ihmisiä, jotka voivat sen aseman ammattitaitonsa, aktiivisuutensa ja kielitaitonsa perusteella saada.